Tervetuloa Metsän tytär Karoliinan kanavalle seuraamaan metsätalousinsinööriopiskelijan arkea ja elämää. Aikaisemmin olen lukenut 3 vuotta sitten metsurin paperit ja paikka, missä aion työskennellä, on perheen metsätila Kuopiossa. Ja syy, miksi oikeastaan halusin perustaa tämän kanava, on se, että olen itse katsellut aika paljon vastaavanlaisia, mutta ihan tarkalleen tämmöistä ei ole tullut vastaan, mikä minun tarina tulee olemaan. Eli just olen ajanut tuolta sote-alan työpaikasta kotiin ja otin opintovapaata maaliskuulle asti ihan sillä idealla, että kokeilen siipiäni nytten työllistää itseni metsäammattilaisena. Aiemmin olen istuttanut ja raivannut metsää ja varsinkin raivaaminen on mulle, niin kun se lähti täysin vitsistä, kun kysyin meidän perheeltä, että miten voin auttaa metsätilalla näissä asioissa, niin löysin sitten itteni helteessä raivaussahan kanssa olevani sitä mieltä, että mä en lopeta tätä niin kuin ikinä. Ja sain sitten oman uuden raivaussahan. Ja, matka tulee olemaan mielenkiintoinen ennen kaikkea. Ehkä se on tässä niin kuin se juttu, että kukaan ei vielä tiedä, miten tässä tulee käymään ja pärjäänkö minä niin sanotusti, mutta tukijoukot on olemassa tosi hyvät tälle. Ja äitini omistaa meidän metsätilan pääsääntöisesti. Itsekin jonkun palan siitä omistan, mutta semmoiset suuremmat päätökset on aina tehnyt joku muu tähän asti. Ja nyt on lyhyessä ajassa, kun olen tehnyt metsätalousinsinööriopintoja, niin huomannut, että hyvillä työkaluilla ja laadukkaalla opetuksella voi niin kun saada sitä varmuutta siihen tekemiseen ihan eri tavalla. Ja olen tosi innoissani tuosta koulusta. Arki meinasi olla vähän rankkaa tehdä 2 työtä periaatteessa ja koulua. Ja sitten on kuitenkin muutakin elämää tässä rinnalla hoidettavana, niin sitten kun vaan pikkuhiljaa päätös on kypsynyt tähän, että sote-alalta sain tosi hyvät eväät tarkkuuteen ja työnteon tavallaan työtehoon. Siinä on oltava tehokas sillä alalla, niin jotenkin tuntuu, että minusta kyllä on tähän. Ja ala on sinänsä vaativaa, että pitää osata niin paljon eteenpäin katsoa niitä päätöksiä ja tietää syy-seuraussuhteet, mutta mä tuun niihin kysymään kyllä neuvoa varmasti. Ja toivon, että minua auttaa joku pätevämpikin mahdollisesti joskus jossakin kiperässä paikassa. Ja ennen kaikkea mulla on aika paljon mielipiteitä ja uudistushalukkuutta ja olen inspiroitunut muiden vastaavista videoista ja koen, että itsekin voin inspiroida muita ja olen huomannut, että olen sitä jo tehnytkin. Tervetuloa matkaan. Katsotaan, miten naisen käy. Sehän tässä on se kysymys, mitä ei itsekään vielä tiedä. Että miten kaikki menee, mutta toivon, että menee hyvin. Ja hirveästi on ideoita, mutta niistä kerron myöhemmin lisää, niin tervetuloa kyytiin. Ja ennen kaikkea hyvää uutta vuotta. Toivottavasti uusi vuosi on siellä ruudun toisessa päässä yhtä antoisa, mitä veikkaan, että omassa elämässäni tulee olemaan, kun heittäydyn tavallaan tyhjän päälle. Mutta luotan siihen, että elämä kyllä kuljettaa. Ja jos on intohimoja, niin kannattaa niitä seurata. Kiitos työkavereille tsempistä tähän asti ja kyllä me nähdään vielä monin eri tavoin. Moikka!